Tällä videolla esitetään, kuinka kuvaloon siirretyistä kuvatiedostoista muodostetaan kuvagallerioita. Kuvatiedostot välilehdeltä näet, mitä kuvakansioita ja mitä kuvatiedostoja palvelussa on. Klikkaamalla kansiota näet sen sisältämät kuvatiedostot. Muodostat kuvagallerian valitsemalla ensin, mitä kuvia haluat sinne lisätä. Voit klikata yksittäisiä kuvia, tai sitten voit valita kansion kaikki kuvat kerralla, valitse kaikki painikkeesta. Sen jälkeen käynnistät gallerian luonnin lisää galleriaan painikkeesta. Gallerian luonnissa on 3 vaihetta. Ensimmäisessä vaiheessa valitset, haluatko lisätä kuvat jo olemassa olevaan galleriaan, vai haluatko luoda kuvia varten oman gallerian. Jos luot uuden gallerian, anna sille kuvaava nimi. Kuvien hinnat kohdassa valitset, mitä kuvatuotteita, kuvakokoja ja mitkä ovat niiden myyntihinnat. Voit asettaa myyntihinnat eri kuvakoille yksitellen, tai sitten voit käyttää palveluun jo valmiiksi luotuja esimerkkihinnastoja. Omia esimerkkihinnastoja voit luoda asetukset välilehdellä. Jos haluat tarkastella, miten eri kuvakoot sopivat lisäämällesi kuville yksitellen, klikkaa Näytä kuvakokojen sopivuudet myös jokaiselle kuvalle erikseen -painiketta. Kolmannessa vaiheessa annat kuville otsikot ja pidemmät kuvaukset. Voit syöttää ne yksitellen kuville, mutta jos olet jo tallettanut otsikot ja kuvaukset kuvatiedoston metadatoihin, voit valita alas vetovalikosta, että ne luetaan suoraan metadatoista. Halutessasi voit jättää myös otsikot ja kuvaukset tyhjiksi. Sen jälkeen luot gallerian Lisää kuvat -painikkeella. Galleria on nyt luotu. Huomaa, että tässä vaiheessa galleriaa ei ole kuitenkaan vielä julkaistu ja myynnissä. Myyntiin asettaminen esitetään seuraavalla käyttöohjevideolla.